Jaha. Mitä helkuttia jatkat ihan oikeesti? San Quintinistä ostin sen 80 euron bonaarin. Pikkusen kärähti 20 sentin panoksella siis. Sen 80 euroa maksaa se bonaari. En sitä ihan parasta, mutta sen tois parhaimman. Ostin 80 ja makso. Pikkusen kärähti. Jaha. Joo. Tuota. Ja katsotaanpas nyt. Minä nyt näytän, että kyllä tämä on ihana. Siellä epäillä, että onko se galeen rahaa vai mitä se oikein touhua siellä. Niin mä nyt tähän pistän vaikka geen. Noin. Ja sitten mennään vaikka tähän ostan 400, niin jos mulla ei tule omaa saldoa olisi yhtään mitään vai jotain ihan muiden juttuja, niin en mä silloin pystyisi näitä painelemaan täältä, niin mä nyt painan tuosta vaikka, jos mä painan tästä näin, niin multa lähtee 400 euroa tuolta saldosta poikkeen. Mä nyt ostan tästä yhden vielä. Katsotaan, tuleeko yhtään mitään vai eikö tule. 700 otan kyllä poikkeen. Tämä päivä jää silloin aika hyvin plussalle, sanoisinko. Kylläpä kyrvähti vähän. Nyt spinnejä paljon. Tää on kyllä fiasko. Hyvä, jos tulee omat takaisin. 80. Katsotaan. Mut sen kyllä ymmärtää toisaalta. Noin monsteri, hieno bonaari oli toi äskeinen, niin tää on varmaan semmonen todellakin farssi. No, 12 euroa 60 senttiä eka spinnillä. Oli kyllä. Upea bonaari. Ei voi muuta sanoa. Kyllä täällä ihan itse minä näitä pelailen. Ei kukaan muu. Ja omilla rahoillani pelailen. Mutta tää taittaa nyt olla semmoinen, että ei kyllä maksele kovin hirveitä. On sieltä 15 jereä tullut. Antaapa mennä pikaspinneille. Tää oli farssi. Niin kuin odottaa saattoikin. Tuommoisen aivan monsterin jälkeen, niin eipä sitä varmaan sovi odottaa, että heti tulisi samanlainen. Ei haittaa. Vieläkö vikalla vähän jotakin tulee? Show me the money! 8 euroa. Joo, mutta semmonen. Tää on kyllä aika mukava peli. Himoottais kyllä jonkun verran, mutta kyllä mä nyt kotiutun tosta ton 7 hunttia poikkea. Tämä päivä tosissaan jää silloin mukavasti lussalle.